Hyvää huomenta ja hauskaa olla täällä Oulussa. Tämä on paikka, jossa mä oon elänyt suurimman osa elämästäni matemaattisesti. Mä just laskin, että 17 vuotta Helsingissä ja 20 vuotta täällä. Eli vasta 3 vuoden päästä se kääntyy se suhde toisinpäin. Ja aina hauskaa olla täällä ja vähän jopa niin kuin koskettavaa. Aina kun lentokone laskeutuu Helsinki-Vantaalta Ouluun, niin kyllä se pikkusen liikuttaa. Mä en tiedä niin kuin millä tavalla ja mistä se oikein johtuu. Siinä on niin kuin sekalaisia tunteita. On myönteisiä, on kielteisiä ja kaikkea muuta, mutta totta kai tämä on niin kuin merkittävä kaupunki mulle. Ja kaupunki myös, jossa niin kuin, kun sosiologit puhuu, että tämmöinen niin kuin sukupolvikokemus tulee 16-18 vuoden ikäisenä, niin silloin mä olen asunut täällä Oulussa. Eli silloin minusta on tullut minä. Hyvässä ja pahassa. Sen saa muut sitten tulkita. Mutta mä aion saada Oulu tässä seuraavan 25 minuutin aikana nousuun. Eikö tämä ole hyvä teema? Annetaan sille aplodit. Noniin. Sitten meillä on tämmöisiä niin kuin ekspatriootteja oululaisia täällä. Myöskin Ville Tolvanen, lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Lavalle vain. Mies voi lähteä Oulusta, mutta Oulu ei miehestä. Juuri näin. Ja sitten Lauri Salovaara, missä on Lauri täällä. Siellä näin, tervetuloa myöskin. Lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia. Ja sä muutit Oulusta 98 Helsinkiin ja nyt sä oot täällä takaisin. Ja olit välillä jopa Espanjassa. Iso kysymys kuuluu, miksi muutit tänne? Iso vastaus kuuluu, nainen. Okei. Oliko se ainoa syy? Sano nyt rehellisesti. Nyt ollaan rehellisiä. Se oli erittäin merkittävä syy. Helsingissä vajaa 10 vuotta ja sieltä tosiaan sitten Kanarian saarilta tammikuussa, jossa oli 25 astetta lämmintä, Ouluun, jossa oli myös 25 astetta lämmintä sinä päivänä, kun tänne muutin, niin miten ruvetaan heti hempeilemään tässä, siis se rakkauden lämpö, joka siinä oli, niin sehän saa kaiken näyttämään hyvältä. Se saa jopa rössypotut maistumaan hyvältä, jos se on mahdollista. Kyllä siinä on varmasti sitäkin, että ainahan sitä, kun tuolta vähän kauempaa katsoo, niin sitä näkee vain ne positiiviset ja ne hyvät asiat, mitä siinä rakkaassa kotikaupungissa on. Niin kuin sulla kanssa. Et sä tiedät, että olisihan siellä hienoa tuo ja tuo asia, olisipa kiva käydä kärpäpeleissä ja olisipa kiva asua isosti, koska täällä ostetaan sillä Punavuoren 2 on hinnalla tai Etutöölön 2 on hinnalla, niin ostetaan joerantakämppä ja siellä parisataa neliötä ja kaikki tämmöiset siihen kylkeen. Että se elämänlaatukin muuttuu niin hirvittävän paljon positiivisempaan suuntaan niin kuin siinä mielessä. Mutta sitten tulee kyllä se arki vastaan ihan varmasti myös. Niin Helsingin Punavuoresta ei saa yksiötä alle 220 000 euroa. Se on aika kova hinta ja se ei ole edes kallein alue Helsingissä. Eikö Ouluhan on semmoinen lapsiperheparatiisi periaatteessa? Oh. Niin kuin logistiikka toimii ja koulut toimii ja harrastukset toimii, kaikki toimii. Joo, ja siis jos niin kuin ajatellaan sitä ikäjakaumaa, mikä täällä on, niin onkohan se 34 jotain keskiarvo, minkä ikäisiä me kaikki ollaan oululaiset täällä. Et se ei ole kauhean vanha myöskään se. Ei, ja sitten kun luin just tutkimuksista, että pari vuosikymmenen päästä, niin melkein kaikki suomalaiset on vanhoja. Siis puolet suomalaisista on, anteeksi nyt, jos täällä on sen ikäisiä, mutta siis niin kuin yli 65-vuotiaita. Eli se on vanhoja, mutta iäkkäitä. Niin Oulussa tämä keskiarvo, mediaani on vähän alempana. Mutta Ville, 92 muutit täältä pois. Et sä olit sitä ennenkin kova meuhka ja täällä Oulussa jo. Mä nimittäin muistan sut jo. Sä et muista mua, mutta mä muistan sut Oulun ajoilta. Se johtuu varmaan tästä samasta kouluhistoriasta. Sieltä en mä varmaan silloin kauheasti meuhkannut. Mutta meuhkasit. Mutta se on hyvä asia. Se on hyvä asia. Mä lähdin 92 tietyllä tavalla. Niin 20 vuotta istuin tuossa Anttilan kulmalla ja sen jälkeen poispäin. Sitä aikaa ei väliin tullut takaisin. Mä oon niin viimeiset 15 vuotta miettinyt, että mitä tuolla lentokentäsuoralla niin tapahtuu. Mm-hmm. Että uusiutuuko se, eikö se uusiutu, mitä täällä tapahtuu. Valtava hyvinvointi, se niin näkee ihan niin hillitö, että kaupungintalon nurmikot poistaa vihreänä pakkasilla ja on uimahallit ja jäähallit ja niin valtaa tekemään. Sitä niin miettii, että tuleeko mitään uutta. Niinpä. Kun miettii vaikka sitä vuotta 92, niin moni semmoinen asia, mitä tällä hetkellä tehdään, niin olisi hankala selittää sen ajan ihmiselle. Siis totta. Selitän netin käsite.
selitä Netflixin käsite, selitä siis katsomun käsite. 92 piti lähettää, tai vielä 80-luvun lopussa varsinkin ihmisiä Amerikkaan ostaa leviksiä. Juju. Eli siis tieto tuli niin kuin laivoilla ja busseilla ja saattoi tulla tai olla tulematta, että Ouluhan niin kuin eli omaa elämäänsä. Mm? Jos ajatellaan, että joku on liveenä ja totta, niin se on samaan aikaan New Yorkissa ja Oulussa ja Posiolla. Mun opo, eli oppilaanohjaaja, sanoi mulle, että tämä radioala ei ole ainakaan mun juttu. Se nimittäin oikeasti sanoi näin. Oikeasti? Kyllä. Tiedätkö, mitä mulle sanottiin? No. Mä olin Pohjankartanon yläasteella. Mä olin samassa paikassa, joo. Ja se opo kysyi, että mikä susta, Lauri, tulee isona. Mä sanoin, että musta tulee radiotoimittaja, koska mä olin, halusin siksi. Isäni oli ollut sitä, isoveljeni oli sitä. Olin hyvin ujo lapsi. Mä hyvä, että uskalsin niin kuin avata suutani. Niin hän sanoi minulle, että Lauri, sinusta ei tule koskaan radiotoimittaja. Mutta siis silti tuli. Onko näin, että ehkä sitten olikin hyötyä? Aina niin kun puhutaan, että lapsia pitää kannustaa ja muuta. Ja mua ei koskaan kannustettu ja silti musta tuli nero. Niin kun... Se on totta. Mutta tuohon ihan pakko sanoa se, että ehkä siinä on jotain semmoista. Mm. Että ehkä se on niin, että sinähän et sitä päätä, vaan minä päätän sen. Juuri näin. Mitä sanoisit sille, koska sä olit tämmöinen niin huippuoppilas, nero jo silloin. Niin mitä sä sanoisit esimerkiksi sen aikaiselle oppilaanohjaajalle tai vaikka isovanhemmillesi, että mitä sä teet nyt? Mikä mitä sun... mä nyt niin, teen? Niin. Jos mä pystyn itse selittämään itselleni. Se on hyvä kysymys, joo, mutta toi on mielenkiintoinen tämä niinku vastavoima, että kuinka paljon itse uutta synnytetään niinku vastustamalla sitä, mitä sanottiin, koska mullekin opo sanoi jotain, niinku, että älä Ville vaivaudu siihen matikkaan tai jotain sen tyyppisiä juttuja, että keskity johonkin muuhun. Mutta kyllähän mehän tehdään oikeastaan niin kuin ajasta ja paikasta riippumattavia asioita, vähän niin kuin ilmiöitä, juttuja, sisältöä, aika iso osa liiketoimintaa tai yhteisöä tai johtamista tai demokratiahan on niin kuin kommunikaatiota, viestintää. Mm, näin on. Maailma on niin kuin auki. Enemmän. Ja vastavoimasta kaikki, mulla on toinen yhtiö nimeltä Illan isäntä Oy, joka on paljon tehnyt muun muassa tapahtumia. Mm. Ja kun mä oon testannut sitä, että hei, Sakke, nyt mulla on tämmöinen idea kuin joulupukkien SM-kisat. Ja Sakke sanoi, että tämä on niin tyhmä idea ja niin hullu idea, että ei ikinä tule toimimaan. Niin mä tiedän siinä saman tien sillä sekunnilla, että okei, tämä toimii. Mutta film me. Se on se sun juttus nyt. Vuonna 92 olisi ollut todella friikki idea. Siis niin kun siinä olisi ollut niin monta yläkäsitettä selittää ihmisille, että mikä tämä on. Mutta kerro, mitä sä teet? Mikä se on? Lyhyesti, filmi on, siis me ollaan keksitty maailman ensimmäinen täällä Oulussa, maailman ensimmäinen videokamera, jossa ei tarvita kameramiestä lainkaan. Eli se on automaattinen videokamera. Tässä tilassa, jos täällä olisi meidän videokamera tuolla seinässä, mulla on ranneke tässä ranteessani ja painan siitä nappia. Lähden täällä kävelemään minne tahansa, niin se kamera seuraa minua automaattizoomilla. Ja meillä on 700 metrin saakka Full HD-zoomi, meillä on 1,2 kilometrin saakka zoomi. Eli mä oon saman kokoinen tuolla, mikä siellä tulee seuraavana vastaan, oritkari vai mikä, kuin sitten tässäkin. Ja kun mä painan nappia uudestaan, niin se lataa sen videon suoraan mun tilille. Tämä on niin kuin se karkea idea, mutta sitten tulee kaikki tämä Villen ja teidän niin kuin tämä somepuoli ja kaikki tämä digipuoli sen jälkeen kaveriksi, muun muassa livessä ja muun muassa tämmöisessä. Se on vaikeaa, että miten me hyödynnetään, tähän mihin me hyödytään. Tuostakin tulee helposti mieleen, että onko se niin kuin valvontavideo, kun pitäisi nähdä se, että hei, meillä on reaaliaikainen niin kuin rikas yhteys. Ajattelin, että voit seurata Embuske 24H. Wow. En mä halua arvea. Tuomas.tv. Eikö se siihen menossa? Se kuultiin ensimmäisenä Oulussa. Kyllä. Joo, ja mä luulen, mutta itse asiassa Oulussa on varmaan aina ollut helpompi niin kuin synnyttää tämmöisiä niin kuin maailmanluokan ideoita, kun esimerkiksi myydä helsinkiläisille tai lähteä myyntimatkalle niin kuin Ouluun niin kuin muille yhtiöille. Että se on varmaan yksi sellainen lääke, mitä pitäisi sanoa, että menkää niin kuin länsirannikolle suoraan tai sinne Kanariansaarelle. Tämä on jännä juttu tämä. Tämä on totta. Se on varmaan Oulussa on helpompi myydä tällä hetkellä kuin Helsingissä. Mutta se ei välttämättä, niin kun, se on vähän kaksipuolinen juttu, koska siis aina sanotaan, että ihmiset on muutosvastarintaisia ja ihmiset vastustaa kaikkea ja minä olin keksinyt puhelimen ensimmäisenä, mutta sitä vastustettiin. Mutta niin kun, tämähän johtuu siitä, että ihmiset on järkeviä, koska suurin osa uusista ideoista on paskoja. Siis sehän on totta. Se on totta. Tavallaan niin vastustus on järkevää, niin, konservatiivia mutta, kaivataan. Niin, ja kyllähän jokainen idea täytyy niin testata maailmalla, markkinalla ja lähipiirissä, että jos ei anoppi usko, tai jos se isomman hän pystyy kertomaan, niin se on todennäköisesti huono idea, koska sitä on vaikea levittää. Niinpä.
Ja se on siis nykyään, jos startup-maailmaa ajatellaan, niin se on, tämä niin kuin korporaatiomaailma on muuttunut niin paljon. Enää ei keksitä tyyliin, että mullapa on videokamera ja toivotaan, että jengi haluaa kuvata sillä itsensä. Ensin pitää tietää, että mitä ne haluaa. Haluaako ne kuvata itsensä ja missä yhteyksessä ne haluaa kuvata itsensä ja sen jälkeen tuottaa se niille. Et meillä on tämä karkea idea ja sitten lähdetään muokkaamaan sitä sen perusteella, mitä asiakas haluaa. Mut me nähdään usein niin kuin viestintä tai media niin kuin semmoisen itsekorostuksena tai muuta, että miksi tuosta nyt pitää videokin tehdä. Me pitäisi ymmärtää, että niin kuin digitaalisessa maailmassa se on vaan niin kuin tallentu ja jaettavissa. Täältähän viitataan sen takia, että ihmiset näkee twiittejä, kun ne ei pääse paikalle. Että eihän kaikki voi matkustaa tänne tilaan, niin se on niin kuin tärkeää, että me ollaan niin kuin läsnä. Mutta meidän pitäisi ajatella, ja myöskin Oulu ja Oulun niin kuin kulttuuri, että avaudutaan ja tarjotaan maailmalle niin kuin tarttumapintoja. Nythän olisi joku rovanimeläinen jätkä, joka sai jonkun filmi CNN:lle ja ainakin yhden päivän soi puhelin. Kyllä, niin oli. Mutta jos ajatellaan esimerkiksi somemaailmaa kaikkinensa, video, ja niin kuin Maikkarihan loistavassa tilanteessa siinäkin, että video täyttää 50% tällä hetkellä siitä bittivirrasta. Ensi vuodelle ennakoidaan, että se on 75%, seuraavalle vuodelle 90%. Joo. Ja Guardian taisi sanoa, että 2018 heidän julkaisemasta materiaalista joku 89% on video. Eli ajatellaan, että video on niin kuin uusi faksi tai uusi tapa viestiä, että se on niin kuin uusi puhelu. Onko tämä vanha, mutta se on uusi musta. Video on uusi musta. Video on uusi kirjoitettu teksti. Niin. Siis viesti. Kyllä. Siis meillähän on tämmöinen niin kuin kirjoitetun tekstin yliarvostus. Siis me ajatellaan, se on niin kuin älykästä. Ihmiset menee kirjamessuille ja ostaa ison kasan kirjoja, ne ei jaksa lukea. Ja niin kuin ajatellaan, että se on jotenkin tosi fiksua. Mutta sekin on ollut ihmisen elämässä vasta 50-100 vuotta. Siis eihän 100 vuotta sitten ihmiset osannut vielä lukea. Ja no, monessa maassa ei vielä parikymmentä vuotta sittenkään. Mä blogaan, mulla on vissiin 800 000 kävijää ollut, tai kohta miljoona mennyt rikki. Jos mä olisin kirjoittanut kirjaa, niin olisi ehkä 1000 lukenut. Juuri näin. Mä tiedän sen siitä, että mä en itsekään jaksa lukea omaa kirjaani. Se on juuri näin. Mutta kaikki sanoo mulle, että sun pitäisi kirjoittaa kirjaa, että sitten susta tulisi kirjailija, se olisi ne julkkarit ja se olisi niin kuin akkreditoinut. Se on juuri nimenomaan tämä painatun sanan, joskus on jumalointi ja tukeminen. Niinpä. Mutta se tulee, tämä kuvan merkitys tulee muuttamaan aika paljon esimerkiksi sitä, että meidän muistothan perustuu kuviin. Siis mun äidin lapsuudesta 50-luvulta on yksi kuva hänestä, kun oli niin köyhiä. Mun lapsuudesta on jo useampia kuvia, mutta niistä rakentuu se mun narratiivi, että minkälainen oli mun lapsuus. Mutta mitä nyt sitten, kun esimerkiksi mun lapsesta on kuvia niin kuin minuutin välein, niin oikeasti kännykäs ainakin. Ei niitä välttämättä ole jaettu missä, mutta ihmiset jakaa niitä, niin sehän vaikuttaa koko meidän tarinaamme itsestämme ja ympäristöstämme. Se on totta, ja me tiedetään, että nyt tulee niin paljon dataa ja tietoa sisältöä joka paikasta, että seuraavaksi niin kuin tiedon jalostuminen ja kohdentuminen ja filtterointi on tosi keskeistä, koska se on ihan niin kuin legitiimi ajatus, että on Tuomas TV, joka on 24H niin kuin päällä, mutta sähän haluat vaan highlightit. Niin porokolariin ja myöhästymiseen ja niin kaatuilut. Et se niin kuin, siis me ajatellaan näin, että media on niin kuin läsnä ja meillä on rikkaita kokemuksia koko ajan, mutta se tarkoittaa, että me kaikkea kulutetaan tai kerätään tai kapitalisoidaan. Mutta sitten jos päästään takaisin niin Oulun tulevaisuuteen, niin mä oikeasti mietin, että musta mahtaa, että me voidaan näin isolla joukolla palata Ouluun kysymään, että mitä kuuluu. Mutta silloin 90-luvulla, kun oli teknologiakylä ja oli niin kuin elektrobitit ja QPR, missä mä olin itse töissä ja muuta, niin se, jotenkin se menestyminen, se nälkä perustui semmoiseen niin kuin kilpailu- ja kateellisuuteen. Että ei teknologia kyllä ruokalassa kukaan niin kuin istunut samassa pöydässä, vaan niin kuin kaikki firmat istuivat omassa pöydässä. Oli hirveä kilpailu, että kuka pääsee ekana pörssiin ja kuka pääsee maailmalle. Että siinä oli semmoinen niin kuin vastavoima ja semmoinen tieto, että halutaan olla parempia kuin tuo naapuri, joka vei eteenpäin. Ja nyt musta tuntuu jotenkin, mulla on semmoinen mielikuva, että Oulu on vähän niin kuin sulkeutunut ja ehkä vähän semmoisessa niin kuin jonkunlaisessa koteloasennossa tällä hetkellä. Ja mä mietin, että mikähän täällä voi olla se, niin kuin puhutaan Lontoossa, niin driving force, niin kuin ajava voima, joka niin kuin synnyttäisi uudestaan sitä niin kuin halua niin kuin menestyä jossain muuallakin koulussa. Miten sä näet tämän kateuden? Mä oon itse kateellinen ihminen ja kateus on mulle erittäin tärkeä ajava voima, mutta onko se tarpeeksi täällä vai onko se muuttunut se kulttuuri semmoksi, että osataan niin kuin jakaa? Mä palaan tähän kohta, mulla on nimittäin tuohon liittyy yksi ajatus. Mä eilen juttelin aika monen vaikuttajan kanssa Oulusta. Oli Oulun yritystakamon vetäjää, oli pääomasijoittajia, oli startup-yrittäjiä. Et miten te näette, että mä oon huomenna menossa tämmöiseen, että minkälaista viestiä te haluaisitte kertoa. Kaikki sanoo sen saman ja se on just päinvastoin, että se on siinä just muuttunut tämä homma, että nyt puhalletaan yhteen hiileen. Että nyt jos joku on onnistunut saamaan. Sulle sanottiin eilen, että sanon niille helsinkiläisille jätkille, että painuu
Mut näin se menee. Meillä on siis tämmöisiä niin kuin kollektiiveja täällä, jotka on avoimia, jos niihin osaisi hakeutua ja jos tuota me pystyttäisiin niin kuin vielä systemaattisemmin tekemään niitä. Mutta siellä on kaveri kertomassa, että näin saat jutun TechCrunchiin, New York Timesiin, Wall Street Journaliin. Ja tässä on näiden tyyppien puhelinnumerot, tuossa on niiden sähköpostiosoitteet. Soita ensin, sit pam mailia sinne ja tee se tällä tavalla ja tällä tavalla, koska ei se niiltä ole pois. Ja mä uskon, että se on nykyään mennyt paljon enemmän. Täällä on kuitenkin hurja määrä menestyneitä yrityksiä, ihmisiä. Että siihen, että kun me, jotka ollaan vasta siellä ensimmäisillä portailla niissä tikapuissa, niin ne, jotka on ylempänä, niin kyllä ne ottaa kädestä kiinni ja vetää ylöspäin, jos niiltä kysyy. Mutta sitten tulee just tämä, että uskallanko kysyä apua, koska tarkoittaako se sitä, että minä en itse osaa. Totta kai se tarkoittaa. Tämä on tehnyt sen jo. Mä väitän, että Oulainen auta toista, kun se pelkää, että se toinen menestyy, se vielä saa sitten jotain apua. Mutta olette molemmat oikealla jäljellä. Mun mielestä se on siis jakamisen ajatus, ilmaiseksi jakamisen ajatus on ihmiselle ihan äärimmäisen epäintuitiivinen. Siis se on järjetön ajatus, vaikka se toimii. Todellakin toimii. Se toimii, mutta se niinku tuntuu oudolta. Mä muistan aikoinaan, kun mulla oli ehkä 3 ideaa niinku tehdä mediaa, siis niinku 3 juttuideaa suurin piirtein. Mä ajattelin, että mä en kerro niitä kellekään, mä kehittelen niitä loppuelämäni ja sitten mä teen niistä jotain hyviä juttuja. Sitten mä muistan niin kun Saku Tuominen, joka aikoinaan siis perusti Broadcasters-tuontoyhtiö, oli ekoja näitä tämmöisiä, joka alkoi myydä TV-kanaville. Oli jotain muuta sitä ennen, mutta niin kun isosti TV-ohjelmia. Ja mä olin eri tuontoyhtiössä töissä ja se kutsui mut tapaamiseen. Sitten se kertoi mulle kaikki juttuja, mitä mun kannattaisi tehdä toisin. Sitten me lähdettiin lounan jälkeen pois ja sitten mä mietin, että miksi se kertoi kaiken mulle ilmaiseksi. Se ei halunnut multa mitään. Se ei niin kuin halunnut mua sille duuniin, se ei halunnut mitään. Se halusi vaan kertoa, että miten mä voisin tehdä työni paremmin ilmaiseksi. Joo. Jonka jälkeen mä tajusin, että näinhän tämä toimii. Jonka jälkeen mä oon sitten itse alkanut jakaa kaikkea ilmaiseksi, mitä mä tiedän. Mun mielestä tämä jakamisen arvon oivaltaminen on juuri tämä, että ymmärtää, että asioita pitää koeponnistaa, testata, niin muiden mielipiteitä tarvitaan. Ja sitten ennen kaikkea se, mikä on tärkeintä, että ei me voida itse päättää, mikä on yleisölle niin kuin arvokasta. Et se pitää niinku muistaa, että vaikka niinku, et me aika hyvin niinku itse sensuroidaan itsemme asiat, ja mä sanon, että se on niinku itsekästi jättää jakamatta, kun sanoo, että haha, mä näin tuon jutun, mutta emme kyllä Laurille sitä näytä. Mm. Ja sehän on ehkä joku hassua tässä maailmassa, koska me pitäisi nimenomaan toimia majakkoina, jakaa sitä kamaa ja katsoa, mikä toimii. Koska meitä pelottaa. Ja sehän se on. Silloin kun ihmistä pelottaa, niin silloin se pitää kaiken itsellään. Mua pelottaa se, että sä pöllit mun hienon idean. Päinvastoin, mä kertoisin todella mielelläni ideoita, jos joku haluaisi niitä kuunnella. On yritysideoita, on tapahtumaideoita. Ennen tai myöhemmin se idea on jollekin kerrottava. Joo, ja ennemmin tai myöhemmin sen joku tekee. Samainen Saku Tuominen on minusta niin äärimmäisen fiksusti sanonut, että idea on valmis vasta sen jälkeen, kun se on tehty. Eli kaikki tulee sanomaan, että hei, hyvä idea, mä oon miettinyt tuota ihan samaa. Mutta ei ne tee sitä. Se 1/100 vai 1000 tekee. Ennen tieto oli valtaa, nyt tiedon jakaminen on valtaa. Onko Oulussa semmoinen oikeasti niin kuin auttamisen kulttuuri, että toivotaan, että sä menestyt? On. Se on muuttunut tuosta 90-luvun alusta? Se on noussut sieltä. Siis silloin, kun mä muutin Helsinki 98 ja kun tulin takaisin 2007, niin silloin oli vielä vähän semmoista, että hetkinen, mitähän täällä. Et Helsingissä oli niin tottunut siihen, että jätkällä uusi auto. Tosi hieno homma. Onneksi olkoon, että hyvin menee. Pojan paluu. Joo. Oulussa, Helsingissä. Mutta sitten kun Ouluun tuli ja tällä tavalla, niin jos siellä uusi auto olikin, niin siitä saatettiin sanoa vielä siinä vaiheessa, että no, eikö tuo aika huonot arvostelut saanut Autobildissä? Tiedätkö paljon, kun sitä lähtee eka vuonna arvoon? Se joo, aina sanoo, jos joku ostanut uuden auton. Kaikki on kuultu. Mutta kyllä se on nykyään muuttunut ja uusi sukupolvi tekee sen. Ja tämä startup-yrittäjyys. Meillähän on siis Oulussa 400 startup-yritystä perustettu niin, että niissä on 2000 työntekijää. Ja se on hirveä luku. Se on aika kova luku. Se vastaa, jos ajattelette peliteollisuutta Suomessa, työllistää kokonaisuutena vajaa 2000 ihmistä. Ja media, peliteollisuus itse ei tee sitä, mutta media puhuu sitä uutena tulemisena ja uutena vapahtajana ja pelastajana. Mutta eihän ne itse tee. Kyllä ne itse tietää sen, että ei tämä voi olla semmoinen juttu, joka niin kuin Suomen vie. Yksittäisiä juttuja, hienoja juttuja vaikka kuin paljon, mutta ei se missään nimessä tule työllistämään 200 000 ihmistä. Joo, media rakastaa näitä tämmöisiä tarinoita ja tietysti media myös rakastaa sen takia, että median toimittajat on keskiverto älykkäämpiä, mutta ihan saatana laiskoja. Eli ne niin kun, seuraa toista juttuja ja sitten niin tekee siitä samasta jutusta kuin kaikki muutkin. Ja sitten syntyy tämmöiset ilmiöt ja sitten jossain vaiheessa niin kun vuoden päästä aletaan puhua siitä, että
peliteollisuusfloppi. Vaikka se olisi isompi kuin tällä hetkellä, mutta floppi se tulee olemaan, siis niin kuin julkisessa keskustelussa. Mutta mehän puhuttiin niin kuin Oulu. Ouluhan oli, Oulu on oikeastaan ilmiömäinen niin kuin menestystarina, jos ajattelee, että vaurauttaa tätä koko. Joku sanoi, että täällä on niin kuin talousalue melkein 200 000 ihmistä. Pana 20 vuotta taaksepäin, niin saatiin just Anttila ehkä pystyy. Niin kuin ja senkin ikkunat rikottiin. Niin, niin on kristalliyö. Olin paikalla. Olitko 90 elokuussa? Kyllä. Joo, totta kai. Joo. Just matkalla kouluun. Joo. Tai siis seuraavan päivän. Se oli hieno yö. Okay. Oulussa on muuten paljon ollut tämmöistä hyvää liikuntaa, niin kuin Paskakaupungin ja Jumalan teatteri ja kristalliyö. Nehän on siinä kuin meininkiä. Totta. Entä jos totta, ne brändäisivät nyt? Riots. Mutta eikö toi ole vanha niin kuin kaljuntuvan miehen ohje, että se mitä ei voi niin kuin peittää, sitä pitää korostaa? Kyllä. Et jos Jumalan teatteri ja kristalliyö olisi saatu brändättyä, niin siitä olisi tullut jotain niin kuin hienoa ja isoa. Joo, tai sitten varmaan niin kuin, sehän kiinnostaisi. Mm. Sehän on kiinnostava, niin kuin sanoit, toimittajahan kiinnostaisi, niin kuin intellektuille kiinnostaa se, että jotain niin vastavoimaa tai jotain niin kuin värähtelyä. Okei, okay. No niistä. Minusta tuntuu, ja sen takia minua kiinnostaa tämä oululainen startup-skene, että startup-skenessähän on paljon niin kuin ongelmia, että se on niin kuin hauskaa, se on niin kuin kivaa. Se on se leikkimistä tietyllä tai jonkun mun rahoilla ja toivotaan. Ville, kyllä mä voin sanoa, että ei se aina niin kauhean hauskaa ole. Se, että kun sä kynnät siellä kengännauhan budjetilla siitä, ja sulla on se, meillä on 10 työntekijää filmissä ja niillä on perheet ja se yrittäjän vastuu niistä, ei pelkästään heistä vaan heidän perheistä ja siitä kaikkea, ja rahat on taas loppu. Ja pääomasijoittajat sanoo Suomessa, että kyllä te saatte lisää sijoitusta, eli me ostamme teiltä osakkeita sen jälkeen, kun te näytätte, että te olette saaneet myyntiä. Kun se menee Amerikassa täysin päinvastoin, siellä saat ensimmäisenä sen 50 miljoonaa ja sen jälkeen hommaat sen miljardi käyttäjää sillä rahalla. Mutta se on, mutta itse asiassa Coloradohan teki Jenkeissä 90-luvulla niin, että ne päätti niin kuin yhteisönä, että noi länsirannikon softafirmat perustaa tänne sivukonttorit, koska täällä on laskettelurinteet, täällä on maastopyöräily, täällä on kaikki niin kuin paikat kohdalla, vähän niin kuin tämmöinen logistinen paratiisi ja lapsiperheparatiisi. Niin mä oon aina ollut sitä mieltä, että Oulun tästä niin kuin sama juttu, että koota kaikki julkinen raha koko tietyllä tavalla kulttuuri yhteen ja ikään kuin tehdä sellaista niin kuin isompaa kasapanosta, vähän niin kuin oululaista voimaa. Vähän niin kuin pohjoista voimaa taitaa olla joku, mikä se Oulun energia slogan ja muuta, ja energia-areena. Pitäisi niin kuin tehdä niin kuin semmoista siilipuolustusta. Ja nyt se jotenkin tuntuu semmoista niin kuin niin kuin ajelehtimiseltä. Ne on hyviä konkreettisia esimerkkejä. Sä jossain vaiheessa niin kuin Maikkarille esitit tämmöistä paraati-ideaa, että kaikki nämä hienot ruutukasvot, niin kuin kaikki samalle punaiselle matolle ja sisään, ja miten oli viidakon tähtö, se tulee leijonien kanssa ja niin päin pois. Käsi kädessä. Poistaa hyvältä. Miten Oulu nousuu? Oulu nousee oikeastaan niin kuin 3 kautta mun näkemyksen mukaan. Yrittäjyys. Tietenkin startup-yrittäjyys on yksi tekijä, mutta se perinteinen yrittäjyys on aivan käsittämättömän iso juttu. Elektrobiitit, tämmöiset, jotka tekee 200 miljoonaa liikevaihtoa. Mutta sitten toinen on investoinnit. Eli tänne pitää muiden yritysten tajuta, että meillä on täällä työttömyysprosentti, on missähän se tällä hetkellä on, se vaihtuu. Niin 16-18, jotain tämmöistä. Nämä suurin osa esimerkiksi insinööreistä, huippuinsinöörejä, maailmanlaajuisesti isoja juttuja tehneitä kavereita, lojuu tuolla nyt niillä niin kuin rahoillaan, joilla ne pystyy sitten taas näillä paketeilla elämään hetken aikaa. Suuri osa hakee koko ajan töitä, mutta osa sitten niin kuin ei ole mikään kiire. Et nyt kannattaisi tulla Ouluun, perustaa se etäpiste ja ottaa nämä talentit. Mä saan heti 10 tyyppiä, jotka skauttaa niistä vielä oikeat tyypit, ja sen voin antaa ilmaiseksi. Ja kolmas juttu on sitten rahoitus. Mm. Eli se, että me saadaan enkelisijoittajia, me saadaan pääomasijoittajia tänne mukaan etupainotteisesti, niin että mä uskon Ville suhun, vaikka mä en edes tiedä sun ideaa, niin okei, tuossa on sulle 100 000. Ja me saadaan sillä 100 000 sitten elyt ja tekesit ja muut, ja sulla yhtäkkiä 300 000. Nämä on semmoisia rakenteellisia työkaluja niin kuin boksissa, mutta siitä puuttuu jotenkin se kulttuuri ja semmoinen, niin kuin se, ehkä onko se kapinavoima tai joku niin kuin uudistava voima. Ja mä luulen, että se voi olla, että se taas tarvitsisi niin kuin lisää pahoinvointia, että syntyy vastavoima. Että varmaan passiivisuuden syy on hyvinvointi. Menee liian hyvin vieläkin. Hmm. Mutta kyllä mun neuvo olisi niin koululaisen, että kutsukaa niin kuin Tuomas takaisin ja kaikki, jotka olette heittänyt ulos täältä. Et pitäisi sanoa, niin kuin, että jos olet niin kuin misfitti tai sopeutumaan, että sulla on ideoita, jos olet muuttunut tänne. Hmm. Tieto, että sellainen hulluus tietoa, että vähän niin kuin kärppien nousu ja pelastus aikanaan muuta, niin samanlaista energiaa pitäisi saada siihen tekemiseen, mutta se pitää olla niin kuin vääntövoimaa eikä niin kuin pipovoimaa. Niinpä. Miten sä tekisit sen?
Sä katsot tätä nyt Helsingistä? No, mun mielestä toi, niin kun tää on vähän julmastunut. Mä tiedän, että siitä on, se on vähän niin kun tabu täällä, että nyt on niin kun diplomi-insinöörille tarjottu liian halvalla duunia. Liian pienipalkkaista duunia. Mutta, okei, niin ehkä ihan niin pienellä palkalla pitäisi lähteä töihin, mitä niillä on tarjottu, mutta kun länsimaista varmasti tällä hetkellä Oulusta saa aika edullista diplomi-insinöörityövoimaa, niin kuin kuitenkin joka on niin kuin keskipalkkaista niin kuin Suomessa, niin sehän on ihan älytön kilpailuvoima, niin kuin, että sä oot niin kuin korkeasti kouluttu diplomi-insinöörin niin kuin paljon halvemmalla kuin Saksasta tai Ruotsista tai Helsingistä tällä hetkellä. Ja on samaa mieltä. Se on kuin lapsiperheparatiisi, vähän niin kuin se Colorado, niin. Tulkaa tänne, iso syötä tunnin päässä, täällä on niin kuin lätkä, täällä on talvella tapahtumia. Pitäisi olla jotenkin se niin kuin säpinä. Niin sitten potuttaa se, että kun pohjoissuomalaiset tänne sanoo, että ne niin kuin pelaa kaksilla korteilla, että ne sanoo, että meillä on tuossa niin kuin 204 oma kotitalo ja muuta, että ei musta olisikaan kiva asua siellä Helsingissä, mutta sitten kuitenkin halutaan sama palkka kuin Helsingissä. Nyt tämä kääntyy ex-oululaisten terapoinniksi. Miksi mua ei hyväksytty täällä? Ei, mutta tarkoitan sitä, että miksi oululaisella diplomi-insinöörillä junaan piti lähteä? Miksi sillä pitäisi olla yhtä hyvä palkka kuin helsinkiläisellä, koska Helsingissä elintaso, ei tietenkään. Kustannukset on kalliimmat, eli niin kuin lasketaan ne muut edut mukaan. Mutta toi on oikeastaan viesti myöskin yritykselle, toi on muuten hyvä idea, että pitäisi sanoa itse asiassa, niin kuin Solita, tamperelainen Solitahan avasi täällä konttorin, että yritysten pitäisi olla opportunistimisia tulla Ouluun niin. Ja sanoa tietyllä tavalla omat ehtonsa. Niin, ja sanoa silleen, että okei, että Helsingissä sä tienaat 7 000, täällä sä tienaat 3,5 000, 4 000, mutta täällä sä saat asua niin paljon isommassa kämpässä ja sulla on lyhyempi työmatka. Vähän kylmempi, mutta... Tämmöisiä hyviä halleja, niin maikkarikin voi muuttaa ihan hyvin tänne. Niin, juuri näin. Tuosta löytyy kaikille rintamajastalo. Ei, mutta tässä me ollaan niin kuin siinä Saku Tuomisen teesissä, että nyt me ideoidaan. Ja nyt me tehdään näitä, heitellään näitä, me tiedämme kuinka tämä pitää tehdä. Tehkää, menkää ja tehkää. Mutta kuka sen tekee? Jonkun pitäisi nyt paketoida ja ottaa se isipäätekin sieltä. Jonkun muu, pitää paketoida. Niin. Ville jatkaa täällä. 10.45. Silloin sä kerrot, että miten se tehdään. Kyllä. Kiitos teille. Olette hieno yleisö. Kiitos teille.